Joissakin tilanteissa Office 365, eli se mitä käytät selaimen kautta, se ei ehkä ole riittävä työkalu, vaan haluaisit käyttää täyttä versiota Office-paketista, ja sen voit saada ilmaiseksi. Se kuuluu lisenssiin. Jotta voit ladata ja asentaa sen koneeseesi, mene Outlookiin ja tässä missä sinulla on tilisi kuvake, napsauta sitä ja valitse oma tili. Kun olet tullut tähän asetuksiin, valitse tästä asenna Office-paketti. Kun olet sen asentanut, sinun tulee vielä kirjautua Student Vaasa FI-osoitteellasi ja tarvitset siihen salasanasi, jotta voit aktivoida tämän Office-paketin. Ja muista, voit ladata sen jopa 5 eri koneeseen.